voit täydentää ansioluetteloasi Skills Passportilla, joka antaa sinusta lisää tietoa tulevalle työnantajallesi. Klikkaa itsesi sisälle työkaluun. Aloita kielivalinnasta. Suomenkielinen on hyvä pohja kieliversioiden tekoon. Jos et tarvitse suomenkielistä portfoliota, voit tehdä sen suoraan kohdekielellä. Lataa järjestelmään skannatut kopiot työtodistuksista, kielitaidosta ja muusta osaamisesta, jonka arvelet täydentävän työnhakuasi. Muista tallentaa tiedostot. Kun olet ladannut kaikki haluamasi todistukset, voit esikatsella kokonaisuutta. Jos olet tyytyväinen kokonaisuuteen, tallenna Skills Passport. Seuraavaksi päätät, missä muodoissa tallennat portfolion itsellesi. Valitse aina myös PDF-versio, jotta voit muokata asiakirjaa myöhemmin. Voit tallentaa asiakirjan niin monta kertaa kuin tarvitaan. Jos haluat tehdä kieliversion äsken luomastasi portfoliosta, syötä tiedosto koneeltasi takaisin järjestelmään. Vaihda kieli ja syötä dokumentit kyseisellä kielellä.